Moikka, mun nimi on Petteri. Tiedät varmaan, kuka tää jätkä on. Mutta tiedätkö, minkä takia Pohjois- ja Etelä-Korea poikkeaa niin paljon toisistaan? Tervetuloa videolle, joka sukeltaa Korean sodan monimutkaiseen historiaan ja sen vaikutuksiin, jotka näkyy vielä nykypäivänäkin. Korean sota oli 1900-luvun yksi verisimmistä ja dramaattisimmista konflikteista. Se vaati miljoonia ihmishenkiä ja muokkasi koko Korean niemimaan kohtaloa. Sota alkoi vuonna 1950 ja päättyi vuonna 1953, mutta se jätti jälkeensä alueelle aika runsaasti jännitteitä, jotka näkyy todellakin vielä tänäkin päivänä. Tässä videossa sukelletaan syvälle siihen, miten sodan eri osapuolet, kuten Pohjois-Korea, Etelä-Korea, Yhdysvallat ja YK, näkivät ja kokivat ton sodan. Videolla käydään läpi monipuolisesti ja kriittisesti erilaisia näkökulmia ja tuodaan esiin erilaisia historiallisia tulkintoja ja näkemyksiä. Pohjois-Korea on yksi historian pohdituimpia valtioita ja se on jäänyt meille monelle ihan todelliseksi mysteeriksi. Pohjois-Korean rooli Koreoiden sodassa, sen näkökulmat ja motiivit on sellaisia aiheita, jotka on herättänyt runsaasti keskustelua. Samalla Etelä-Korea, Yhdysvallat ja YK on omalla toiminnallaan muuttaneet sodan narratiivia ja sen jälkiseuraamuksia. Mä toivon, että tämä video antaa sulle hyvän kuvan Korean sodan monista ulottuvuuksista ja ehkä se auttaa sua ymmärtämään paremmin myös nykyaikaa. Jos rakastat historiaa ja haluat syventyä näihin aiheisiin mun kanssa, niin tilaa ehdottomasti tää mun kanava. Jos taas haluat keskustella hieman rennommissa tunnelmissa, vaikkapa historia tai mistä vaan muista aineista, niin tuu seurailemaan meikäläistä Twitchiin. Mä striimailen siellä kovin usein iltaisin nimimerkillä P. Mikkonen. Korean niemimaa oli itsenäinen ja yhtenäinen valtio vuosisatojanaan, kunnes Japani miehitti sen vuonna 1910. Japanin siirtomaavalta kesti 35 vuotta, kunnes toisen maailmansodan loppu muutti tilanteen. Sodan aikana liittoutuneet johtajat pohtivat sitä, että mitä Korealle tapahtuu sen jälkeen, kun Japani antautuisi. He olivat yhtä mieltä siitä, että Korea vapautettaisiin nimenomaan Japanista, mutta asetettaisiin kansainväliseen valvontaan, kunnes korealaiset olisivat valmiit itsehallintoon. Sodan viimeisenä päivinä Yhdysvallat ehdotti Korean niemimaan jakamista kahteen miehitysvyöhykkeeseen, Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton miehitysvyöhykkeeseen 38. leveyspiirin kohdalta. Neuvostoliitto sitten hyväksyi tämän ehdotuksen ja suostui jakamaan Koreaan. Tämän jaon oli tarkoitus olla vain tämmöinen hyvin väliaikainen ratkaisu. Joulukuussa 1945 Moskovan ulkoministerikokous johti sopimukseen 5-vuotisesta 4 vallan Korean valvonnasta. Kuitenkin kylmän sodan puhkeaminen muut tekijät sekä kansainvälisellä että kotimaisella tasolla, mukaan lukien korealaisten vastustus valvonnalle, estivät Yhdysvaltojen Neuvostoliiton neuvottelut seuraavien 2 vuoden aikana valvonnan toteuttamisesta. Ja tämä taas käytännössä mitätöi ainoan sovitun kehyksen itsenäisen ja yhtenäisen Korean valtion uudelleen perustamiseksi. No nyt sitten tämä Korean kysymys siirrettiin Yhdistyneille kansakunnille. Vuonna 1948 YK ei onnistunut tuottaa Neuvostoliitolle tämmöistä haluttua lopputulosta, ja YK:n valvomat vaalit järjestettiin ainoastaan Korean eteläosassa, jossa siis jenkit päälliköi. Yhdysvaltain tukema Syngman Rhee voitti vaalit, kun taas Kim Il-sung vahvisti asemansa Pohjois-Korean johtajana Neuvostoliiton miehittämällä pohjoisella alueella. Tämän seurauksena Etelä-Koreassa perustettiin Korean tasavalta 15. päivä elokuuta 1948 ja pian sen jälkeen Pohjois-Koreassa perustettiin Korean demokraattinen kansan tasavalta 9. päivä syyskuuta 1948. Pohjois-Korea on yksi niistä harvoista valtioista, joka perusti tämmöisen itsenäisen sosiaalisen valtion Kim Il-sungin johdolla. Kyseessä oli entinen kommunistinen sissi, joka oli taistellut Japanin miehitystä vastaan Kiinan ja Neuvostoliiton tuella. Kim Il-sung kehitti oman ideologiansa, jota kutsutaan nimellä Juche. Juche korostaa tämmöistä itseriittoisuutta, kansallista yhtenäisyyttä ja vahvaa johtajuutta. Pohjois-Korea rakensi sitten raskaan teollisuuden, kollektivisoi maaseudun ja kehitti oman armeijansa. Se sulkeutui ulkomaailmalta ja vastusti markkinataloutta ja demokratiaa. Etelä-Korea oli puolestaan jenkkien liittolainen, joka perusti itsenäisen kapitalistisen valtion Syngman Rheen johdolla. Etelä-Korea kävi läpi useita poliittisia muutoksia, kuten sotilasdiktatuurin, demokraattisen liikehdinnän ja siviilihallinnon. Maa kehitti monipuolisen talouden, joka perustui vientiin, teknologioihin ja palveluihin.
Etelä-Korea avautui muille maille ja pyrki myös yhteistyöhön monien muiden maiden kanssa. Voidaan siis ihan hyvällä omalla tunnella sanoa, että Pohjois- ja Etelä-Korea oli siis hyvin erilaisia yhteiskuntia, talouksia ja ideologioita, kun ne muodostimat ovat valtionsa silloin vuonna 1948. Ne ei myöskään tunnustanut toistensa laillisuutta, vaan piti kumpikin itseään Korean oikeana hallitsijana. Ne kilpaili keskenään vaikutusvallasta Niemimaalla ja pyrki saamaan muiden ulkopuolisten valtioiden tukea. Molemmat osapuolet oli valmiita käyttämään myös väkivaltaa siihen, että ne sais yhdistettyä koko Korean Niemimaan oman hallintonsa alle. Tämä johti lopulta Korean sotaan vuonna 1950. Korean sota alkoi 25. päivä kesäkuuta 1950, kun Pohjois-Korean joukot ylitti sen 38. leveyspiirin ja hyökkäsi Etelä-Koreaan. Kyseessä oli tämmöinen yllätysisku, jonka tarkoituksena oli nopeasti saada koko Niemimaa Pohjois-Korean hallintaan. Pohjois-Korea oli kohtuullisen hyvin varustautunut tuolloin Neuvostoliiton toimittamilla moderneilla aseilla. Tällaisia oli esimerkiksi erilaiset tankit, tykit ja lentokoneet. Tähän hyökkäyksen Pohjois-Korea sai tukea Neuvostoliiton lisäksi Kiinalta ja nämä maat antoi sille poliittista, sotilaallista ja taloudellista apua. No, Pohjois-Korean hyökkäyksen motiivit on osittain vähän kiistanalaisia ja vähän riippuu siitä, että kuka näistä motiiveista puhuu. Pohjois-Korea väittää itse, että tämä hyökkäys oli vastaus Etelä-Korean ja Yhdysvaltojen provokaatioihin ja rajaselkkauksiin, joita oli sattunut jo vuodesta 1948 lähtien. Pohjois-Korea sanoo myös, että se taisteli isänmaallisen vapautuksen ja kansallisen yhdistymisen puolesta ja että se oli Korean kansan oikea edustaja. Monet muut lähteet sitten puhuu siitä, että Korean sota oli todellisuudessa Neuvostoliiton masinoima operaatio, jolla Neuvostoliitto pyrki levittämään kommunismia Aasian maissa. Näiden lähteiden mukaan Pohjois-Korean johtaja Kim Il-sung oli pyytänyt lupaa hyökätä Etelä-Korean Neuvostoliiton johtaja Stalinilta, joka oli aluksi epäröinyt, mutta myöntynyt lopulta, kun Stalin uskoi, että Yhdysvallat ei puuttuisi tähän sotaan. Pidetään myös aika todennäköistä, hyökkäyksen takana oli Kim Il-sungin omat tavoitteet pyrkiä vahvistamaan omaa tämmöistä imagoaan ja valta-asemaansa niin Koreassa kuin muissakin sosialistisissa maissa. Pohjois-Korean suorittama hyökkäys oli aluksi todella menestyksekäs. Se onnistui nopeasti etenemään kohti etelän pääkaupunki Soulia, joka kaatuikin 28.6.1950. Muun tupemieskin on muuten syntynyt kyseisenä päivänä 35 vuotta myöhemmin. Pohjois-Korea jatkoi tästä etenemistään Busanin Niemimaalla, joka oli viimeinen tämmöinen Etelä-Korean puolustuslinja. Vaikka Pohjois-Korean hyökkäys olikin aluksi menestyksekäs, niin lopulta se kuitenkin joutui kohtaamaan yhä kovempaa ja kovempaa vastarintaa YK-joukolta, jotka oli lähettänyt sotilaita tukeen Etelä-Koreaa. YK-joukot oli pääasiassa jenkkien johtamia, mutta niihin kuului myös sotilaita 15 muusta maasta, kuten Briteistä, Kanadasta, Australiasta ja Turkista. YK-joukot onnistui kun onnistuikin pysäyttämään Pohjois-Korean hyökkäyksen siellä Busanin Niemimaalla elokuussa 1950 ja vastahyökkäys alkoi sitten syyskuussa. Vastahyökkäyksen avain oli yllätysmaihin nousu Incheonissa, joka oli Etelä-Korean länsirannikolla sijaitseva satamakaupunki. Incheon oli strategisesti merkittävä kaupunki, sillä se sijaitsi lähellä Soulia ja Pohjois-Korean tämmöisiä huoltoreittejä. Yhdysvaltojen kenraali Douglas MacArthur suunnitteli ja johti operaatiota, joka tunnetaan nimellä Operaatio Kromite. Kyseessä oli rohkea ja riskialtis operaatio, sillä tämä Incheonin rannikko oli hyvin tämmöinen vaikea paikka suorittaa maihin nousu. Lisäksi Pohjois-Korea oli jo aikaisemmin vahvistanut omia joukkojaan tuolla alueella. Tämä maihin nousu oli kuitenkin menestyksekäs ja YK-joukot onnistui lyömään Pohjois-Korean joukot ja valtaan ton kaupungin. Vastahyökkäys tästä laajeni entisestään ja 25. päivä syyskuuta 1950 YK-joukot vapautti Soulin. Kaiken kaikkiaan toi operaatio Kromite oli yksi Korean sodan merkittävimmistä, ellei jopa se merkittävin taistelu, joka vaati tosi paljon rohkeutta ja taitoa näiltä YK-joukoilta. Se oli myös aika mittava operaatio, sillä siihen osallistui yhteensä 75 000 sotilasta, joista suurin osa oli Jenkkien merijalkaväkeä. Lisäksi tähän sitten kuului laivaston ja ilmavoimien tuki sekä erikoisjoukkojen toimintaa. Tämä operaatio sai tukea myös Etelä-Korean vastarintaliikkeeltä.
Vastarintaliike onnistui sabotoimaan Pohjois-Korean viestintää ja tämmöisiä liikkumismahdollisuuksia. Avainasemassa oli, että operaatio Kromit oli erityisen hyvin suunniteltu ja ajoitettu hyödyntämään vuoroveden vaihtelua ja Pohjois-Korean heikkoa tiedustelua. Jenkkien ja YK:n kannalta tämä operaatio oli lopulta aikamoinen menestys ja voidaan sanoa, että se muutti koko Korean sodan suunnan Jenkkien ja YK:n eduksi. Se myös osoitti sen, että Pohjois-Korean joukot ei millään tavalla olleet voittamattomia ja sen, että YK ja Jenkkien sotilaat oli valmiit tekemään tämmöisiä tosi rohkeita ja luoviakin ratkaisuja. Sen jälkeen, kun YK-joukot oli tehnyt ton onnistuneen maihinnousun Itseonissa ja vapauttaan Soulin, ne eteni edelleen kohti tätä 38. leveyspiiriä, jonka he sitten lopulta myös ylitti. Tavoitteena oli tässä vaiheessa edelleen tuhota Pohjois-Korean armeijan yhdistää nämä Koreat. Tämä oli kuitenkin vastoin YK:n alkuperäistä mandaattia, jonka tarkoitus oli vain palauttaa rauha ja tasapaino tonne Niemimaalle. Tämä kaikki herätti aika suurta huolta Kiinassa, jota huolehti tietysti se, että jenkit kasvatti valtaansa Aasiassa ja Kiina myös pelkäsi sitä, että Pohjois-Korea oikeasti romahtaisi. Kuten mä tuossa aikaisemmin mainitsin, niin Kiina oli sodan alusta lähtien tukenut Pohjois-Koreaa niin rahallisesti, poliittisesti kuin sotilaallisestikin. Se oli lähettänyt vapaaehtoisia taisteleen Pohjois-Korean rivessä ja antanut aseita, ammuksia ja muita tämmöisiä tärkeitä tavaroita. Kiina oli aikaisemmin myös neuvotellut Neuvostoliiton kanssa Pohjois-Korean tukemisesta ja ihan tämmöisestä sotilaallisesta väliintulosta. Kiina oli kuitenkin tähän asti pelännyt sitä, että jos se antaisi tämmöisen suoran tukensa Pohjois-Korealle, esimerkiksi lähettäisi sinne valtavat määrät omaa armeijansa, niin se provosoisi jenkkejä, mikä voisi johtaa ydinaseen käyttöön ja lopulta Kiinan tuhoutumiseen. Kuitenkin Kiina päätti puuttua sotaan lokakuun lopussa 1950, kun YK-joukot oli saavuttaneet Jalujoen rajan. Kiina katsoi tuolloin, että se oli sen turvallisuuden ja kansallien edun kannalta ihan kestämätön tilanne. Sen lisäksi, että Kiina halusi estää jenkkien laajentumista Aasiassa ja suojella Pohjois-Koreaa, joka oli ihan selkeästi sen liittolainen ja puskurivaltio, niin se halusi myös osoittaa olevansa suurvalta, joka ei antaisi länsimaiden määrätä Aasian asioita. Tuolloin Kiina lähetti tuhansia vapaaehtoisia taistelijoita taistelemaan Pohjois-Korean rinnalla. Kyseessä oli siis tämmöisiä vapaasta tahdostaan lähteneitä Kiinan kansalaisia, ei siis missään nimessä kyse Kiinan armeijasta. Tämän virallisen selityksen takana oli tietysti pyrkimys peittää nämä Kiinan todelliset motiivit ja vähän estää sitä, että sitä konfliktia jenkkien kanssa ei ainakaan heti syntyisi. Tuolloin Kiina sai jälleen tukea Neuvostoliitolta aseiden ja sotatarvikkeiden muodossa, mutta myös tuli lentokoneilta ja ilmatukea. Kiinan joukot onnistukin yllättäen YK-joukot, jotka ei ollut täysin tietoisia Kiinan läsnäolosta ja ainakaan tietoisia siitä, että kuinka vahvasti he oli tuolloin tuolla läsnä. Massiivinen hyökkäys alkoi 25. päivä lokakuuta 1950 ja se pakotti sitten YK-joukot perääntymään. Kiina käytti hyväkseen maaston etuja, yöllisiä hyökkäyksiä, psykologista sodankäyntiä horjuttaakseen YK-joukkojen moraalia. Tämän lisäksi sen tavoitteena oli tietysti pyrkiä esimerkiksi katkaiseen näiden YK-joukkojen huoltolinjat. Lopulta Kiinan interventio muutti sodan luonnetta ja tasapainoa. Se murskasi tavallaan YK:n haaveet siitä, että se onnistuisi pakottaan koko Korean Etelä-Korean hallituksen alle ja asettikin nämä YK-joukot tämmöiselle puolustuskannalle. Kiinan mukaan tulo myös lisäsi sodan intensiteettiä ja ennen kaikkea vaarallisuutta. Nyt ilmassa oli nimittäin uhka siitä, että tämä sota voisi eskaloitua suoraksi yhteydenotoksi Kiinan ja Yhdysvaltojen välillä. Kaiken kaikkiaan tämä Kiinan toiminta osoitti jo tuolloin, että se oli kasvanut aika merkittäväksi sotilaalliseksi ja poliittiseksi toimijaksi koko maailmassa ja hallitsi hyvin paljon asioita, mitä Aasiassa tapahtui. Helppo operaatio tämä Kiinalle ei missään tapauksessa ollut ja se kulutti runsaasti voimavaroja ja kärsi aika mittaviakin tappioita. Kiina ei myöskään pystynyt valtaamaan koko Niemimaata, vaan joutui kohtaamaan YK-joukkojen uuden vastarinnan, jotka olivat saaneet lisää vahvistuksia ja uusia komentajia, ja jotka olivat nyt varovaisempia ja realistisempia sodan tavoitteista. Nämä uudet komentajat ei enää pyrkinytkään siihen, että Etelä-Korean pitäisi onnistua saamaan koko Korea hallintaansa, vaan tavoitteeksi olikin nyt muodostunut pelkästään Etelä-Korean turvaaminen ja sen suojelu. Vuonna 1951 alkoi uusi vaihe tässä sodassa ja kyseessä oli tämmöinen perinteinen asemasota.
Tuolloin nämä molemmat osapuolet taisteli tässä 38 leveyspiirin tuntumassa ilman mitään merkittäviä alueellisia muutoksia. Asemasodan aikana pyrittiin käymään tämmöisiä pitkiä ja osittain tosi raskaitakin neuvotteluita, mutta nämä ei kuitenkaan tuottanut tulosta. Tyypillistä oli, että molemmat osapuolet yritti tuolloin saada etua toiseen nähden käyttämällä erilaisia keinoja. Sekä Etelä- että Pohjois-Korea käytti esimerkiksi ilmapommituksia, tykistötulta, partioita, väijytyksiä, hyökkäyksiä ja vastahyökkäyksiä. Molemmat osapuolet myös rakensi linnoituksia, juoksuhautoja, piikkilankaa ja miinoja, käyttivät psykologista sodankäyntiä, propagandaa, vakoilua ja sotavankien vaihtoa. Asemasodassa ei ollut selkeää voittajaa ja häviäjää, mutta molemmat osapuolet kärsi todella mittavia tappioita. Lopulta kuitenkin niin pohjoisessa kuin etelässäkin ymmärrettiin se, että tämä tilanne ei varmasti tulisi ratkeen sotilaallisesti, vaan tarvittiin jotain tämmöistä poliittista ratkaisua. Hieman ehkä huvittavaakin on se, että tämän asemasodan lopussa nämä rintamalinjat oli palautunut suurin piirtein niihin paikkoihin, missä ne oli ollut ennen kuin tämä koko Korean sota puhkesi. Korea oli siis edelleen jakautunut kahteen valtioon 38 leveyspiirin mukaan ja sodan osapuolet olivat edelleen ristiriidassa ja epäluuloisia toisiaan kohtaan. Tämän lisäksi molemmat osapuolet oli edelleen riippuvaisia ulkopuolisesta avusta ja ulkopuolisista tukijoista. Korean sota päättyi lopulta aseleposopimukseen, joka kirjoitettiin 27. päivä heinäkuuta 1953. Tämä sopimus lopetti nämä aktiiviset taistelut ja määritti tämän 38. leveyspiirin rajan. Sopimuksessa perustettiin myös Korean demilitarisoitu vyöhyke, joka on tämmöinen 4 kilometriä leveä kaistalle Pohjois- ja Etelä-Korean välissä. Lisäksi tuossa sopimuksessa määrättiin esimerkiksi vankien vaihdosta ja tämmöistä valvontakomission perustamisesta. On tärkeää huomata, että kyseessä ei ollut rauhansopimus, vaan tämmöinen eräänlainen väliaikainen ratkaisu. Se ei siis millään tavalla ratkaissut Koreoiden välisiä poliittisia ja ideologisia eroja ja ristiriitaisuuksia. Se ei myöskään tyydyttänyt kummankaan osapuolen tavoitteita yhdistää Koreat omien ehtojensa mukaan. Tämän takia Korean niemimaa on pysynyt jakautuneena ja hyvin jännitteisenä jo yli 70 vuoden ajan. Vuosien varrella toi demilitarisoitu vyöhyke on ollut useiden tämmöisten väkivaltaisuuksien ja konfliktien näyttämönä. Mä kerron nyt teille muutamia tämmöisiä selkkauksia, mitä siellä alueella on tapahtunut. Vuonna 1968 Pohjois-Korean kommandoryhmä yritti murhata Etelä-Korean presidentin Park Chung-hiin sinisessä talossa Soulissa. Heidät kuitenkin pysäytettiin lähellä presidentin asuntoa ja ainoastaan 2 heistä onnistui pakeneen takaisin Pohjois-Koreaan. Vuonna 1976 2 jenkkien armeijan upseeria hakattiin kuoliaaksi Pohjois-Korean sotilaiden toimesta Panmunjomin rauhankylässä. Nämä jenkkisotilaat syydetty siihen, että oli yrittänyt leikata poppelin, joka esti heidän näkyvyyttään YK:n tarkistuspaikalla. Tämän seurauksena jenkit ja Etelä-Korea toteuttivat operaatio Paul Buchananin, jossa he leikkasivat poppelin suuren sotilasvoimin turvin. Vuonna 1984 Pohjois-Korean sotilas yritti paeta Etelä-Korean Panmunjomin kautta. Tämä johti tulitaisteluun, jossa kuoli 3 Pohjois-Korean sotilasta ja 1 Etelä-Korean sotilas. Myös 4 jenkkien sotilasta haavoittui. Vuonna 1996 Pohjois-Korean sukellusvene rantautui Etelä-Korean rannikolle Gangwonin maakunnassa. Sukellusveneen miehistö yritti paeta takaisin Pohjois-Koreaan, mutta heidät havaittiin ja heitä ruvettiin ajan takaa. Tämän seurauksena kuoli 24 Pohjois-Korean agenttia, 11 Etelä-Korean sotilasta ja 4 siviiliä. Vuonna 2010 Pohjois-Korea ampui tykistötuolta Jeonbyongin saarella Keltaisella merellä, joka on osa Etelä-Koreaa. Tämä oli vastaus Etelä-Korean merivoimien harjoituksiin tuolla kyseisellä alueella. Tuolloin kuoli 4 eteläkorealaista, 2 sotilasta ja 2 siviiliä. Tässä nyt oli vain muutamia esimerkkejä, millaisia kahinoita tuolla demilitarisoidulla vyöhykkeellä tai sen läheisyydessä on ollut, ja nämä ehkä osoittaa sen, että kyse ei ole mistään ihan kovin rauhallisesta paikasta. Edelleenkin vuonna 2023 puhuttaessa Koreasta monet ajattelee kaksi tämmöistä hyvin erilaista maata, on sulkeutunut Pohjois-Korea ja hyvin dynaamisesti toimiva Etelä-Korea. Vaikka tällä videolla on nyt käyty läpi Korean sotaa ja aikaa ennen sitä ja syitä siihen, miksi nämä Koreat on eriytynyt niin paljon toisistaan, niin
Tämä täydellinen vastakohta, mikä näiden maiden välillä on, niin se kyllä jaksaa ihmetyttää mua edelleen. Kuvittelen, että esimerkiksi sä seisot keskellä Soulin vilkasta keskustaa. Ehkä havaitset, että neonvalot vilkkuu joka puolella ja kuulet nuorten fanien huutavan suosikki K-pop-bändinsä kuten BTS:n nimeä. Vain muutaman tunnin ajomatkan päässä Niemimaan toisessa osassa on aika paljon hiljaisempaa. Pohjois-Korean pimeydessä ihmisten äänet on todella paljon hiljaisempia pelon ja kontrollin alaisina. Tämä on maailma, jossa yksittäisen henkilön, kuten nuoren Yeonmin Parkin, piti paeta hengenvaarallinen matka Kiinan ja Mongolian kautta vain etsiäkseen vapautta ja parempaa elämää. Pohjois-Korea Kimin dynastia ja Juche-aatteen linnake on täysin eristäytynyt muusta maailmasta. Pohjois-Korea on myös maa, joka on kehittänyt ydinaseita aiheuttaen aika paljon huolta ympäri maapalloa. On myös tosi karua, että 1990-luvulla miljoonat pohjoiskorealaiset, kuten tämän paenneen Yeonminin perhe, kärsi nälkää ja puutetta, kun maa koki vakavan nälänhädän. Kaiken tämän aikaa Etelä-Korea on kuitenkin kukoistanut. 1980-luvulta lähtien maa on ottanut valtavia harppauksia kohti demokratiaa ja sen talous on kasvanut todella merkittävästi. Etelä-Korean kulttuuri, kuten K-draama ja K-pop, on levinnyt maailmanlaajuisesti ja maan teknologiset saavutukset, kuten Samsungin älypuhelimet, on tulleet osaksi joka päivästä elämäämme. Pohjois-Koreassa kommunismi ja juutse määrittävät edelleen maan suuntaa, kun taas Etelä-Korea on omaksunut kapitalismin ja demokratian. Joka tapauksessa historialliset traumat, kuten Japanin miehitys ja Korean sota, on jättänyt molemmille osapuolille syvät arvet. Yksi asia on varma. Kahden Korean välinen kuivu on syvä ja sen ylittäminen vaatii ymmärrystä, aikaa ja ennen kaikkea yhteistyötä. Mitä pidit videosta? Keskustelu jatkuu tuolla kommenteissa. Kiitos jälleen super paljon mun YouTube-kanavan kanavan jäsenille ja Twitch-tilaajille. Ja jos sä haluat tulla juttelemaan enemmän meikäläisen kanssa, niin ota mun Twitchi haltuun. Nimihän siellä oli P. Mikkonen. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.